No niin, morjens, no Jongseen. Me ollaan täällä Kaareja laskee tuossa minun selän takana tähän Miessi-jokeen lainausmerkeissä, niin me ollaan täällä, eli toisin sanoen, niin mitenhän tämä nyt selittäisi. Eli Kaareja tulee tuolta laskee nuin ja Miessi tulee tuolta ja tuolla pusikon seassa näkyy tuo Isola. Eli se on tuo Kullankaivaliiton hallinnoima museoitu, jos näin voisi sanoa, niin tämmönen valtaus. Ja käydään siellä kattelemassa ja ihmetelemässä ja höpistää vähän tuosta Isolan Jaakosta. Eli yhdestä näistä elinkautisista, jonka kädenjälkeä tuo kaikki on tuolla. Ja tää tosiaan takana näkyvä työmaa tietenkään ei ole, vaan tää on Telilän maisemoitu työmaa. Tää ei ole montaa vuotta takaperin maisemoitu, niin siksi se on vielä vähän tämmönen raffi. Mutta kyllä hyvin heinä kasvaa osassa on siellä, mihin on orgaanista pintamaata ollut mahdollista laittaa enemmän. Mutta joo, mennäänpä ihmettelemään. 12. päivä syyskuuta 1978 Jaakko Isola, tällainen Lemmenjoen legendaarisimpia elinkautisia, nukkui pois tässä mökissään täällä Miesjoen varrella. Isolan kämppää hallinnoi nykyään Kullankaivan liitto, jota Isola itsekin oli perustamassa. Ja tässä vielä on toimintaa jonkun verran ja siitä on joitain merkkejä näkyvilläkin tällaisia moderneja juttuja, kuten suihkuteltta löytyy täältä vanhan savusaunan viereltä. Isolan kullanhuuhdonta tarinahan tosiaan alkaa kaukana Lemmenjoelta Sotajoella itse asiassa, jossa hän ensimmäisenä kaivuukesän löysi vain 20 grammaa, mutta se riitti sytyttämään kultakuumeen, joka lopulta hänet toi sitten Lemmenjoen kultamaille ja lopulta tänne Miesjoen varteen. Isolahan tosiaan oli tällainen elinkautinen, tai miksi näitä sanottiin, näitä kullankaivajia tai erakkoja, jotka elivät ympäri vuoden täällä tunturissa ja näillä omilla mökeillään. Hän oli todella omavarainen tässä mielessä, että mökki oli hyvin varusteltu ja ruoka otettiin lähiympäristöstä ja sen vähän mitä tarvittiin, niin käytiin hakemassa sitten kirkonkyliltä. Isola on osa tätä Metsähallituksen kultareittiä, mikä Lemmenjoella kulkee ja siinä pääsee käymään tutustumaan ihan kylteen tänne paikkaan. Mutta me kuitenkin jatkettiin tästä vähän pitemmälle ja mentiin tuosta Miesjoen eli siltaa pitkin ja siinä sitten ei voinut oikeastaan olla pohtimatta, että kuinka paljon kultaa tästä kohtaa tätä Miesjokea on oikeasti nostettu. Ja se on varmasti jotain ihan käsittämätöntä, että se työmäärä mitä täällä on tehty ja niitä työn jälkeen me lähdettiin ihastelemaan. Isolan kaivoksillahan tosiaan nykyään edelleen tehdään kaivuuta kyllä jossain määrin. Sitä tehdään näiden vanhojen upeiden reventeerien lomassa ja ohitse ja siinä taitaa olla sellainen vaatimus, että jos täällä kaivaa, niin sen täytyy noudattaa tätä Isolan tapaa tehdä näitä reventeerejä ja sitä kaivotyyliä, mitä hän teki. Isolahan tunnettiinkin tällaisesta hyvästä järjestelmällisyydestä ja mahdottomasta säntillisyydestä. Myös työvälineet ja paikat pidettiin siistinä ja ojennuksessa. Tässä Isolan tontilla on muuten vielä tämmönen hauska juttu, että siinä yläreunassa niin alkaa seuraava tontti, joka on konekaivuvaltaus, jossa oli tällä hetkellä tässä kuvassa vielä maisemointi täydessä vauhissa menossa. Isola on siis sellainen paikka, missä uusi ja vanha kohtaa mielenkiintoisella tavalla ja saa miettimään isossa mittakaavassa tämän Lemmenjoen kullankaivuun tällaista suurempaa tarinaa, kuinka se on alkanut ja mihin se nyt on päättymässä. Ehkä. Toivottavasti ei. Katsotaan miten käy. Noniin. Tämmönen oli tämä Isola ja toivottavasti tuo lätinä oli hyvä. Ja kyllähän on kunnioitusta herättää tuo työmaa, kuin pitkä se on ja kuinka syvällä se on ja ilman mitään niin kuin älyttömiä vermeitä. Että on Sinni äijä ollut ja jaksanut täällä asustella ja touhuta. Loppuun asti oli, niin joo, ei mitään. Jos tämmöstä niin tykkää katella, niin painelee peukkuja ylös, alaskin saa laittaa.
muistaa tilata sen kanavan. Katellaan.